Rakastava by Johann Ludwig Runeberg, translated from Swedish by Carlo Forsman, read in Finnish for LibriVox.org by Annika Feilbach. Rakastava. Päivä laskee, ehtoo saapi, kastemaita vilvottaapi, ruususiivil ilta lentää laaksoloihin tuttaviin. Lemmen nuoli riutuessa, ikkunassa avoimessa, istuu selmä, silmä entää maille ympäriin. Viel ei kuulu armahaista, viestin ääntä ei minkäänlaista, että kulta tänne keijuu, hellän immen korviin saa. Metsää kohten kaiken illan silmäilee hän riutumillaan, varjot vainen siellä leijuu, jälleen karkoaa. Silmä vettyy, sydän sykkii, poski polttaa, suoni tykkii, hiljaa huokausta huulet laskevat vaan toisinaan. Turhaan vastuuta hän vartoo, minkä toivoo, minkä hartoo, heilakatsen kuulee tuulet ilkastellen vaan. Hiusten kanssa löyhkät riekkaa, poskipäillä ruusut liekkaa, valko olkaa alastonta, kylmäkaste vavistaa. Taivas mustuu, impi säikkyy, myrsky riehuu, kuurot räikkyy, julmat viivynnästäs monta maksat suudelmaa. Hetki hetkel toivon riistää, neiden lämpö kylmä kiistää, kun hän öisen tuulen kanssa lemmen liekki ahdistaa. Uumenilta vyöhyt laukee, verho vaipuu, rinnat aukee, aaltoileen valleilansa, poika, mikset saa? Vaan hän tullu, oi immen riemu, vilkahtain kuin tähten liemu, puiston varjost armas kulkee, suuntaa tiensä impeheen. Määrään miekkonen jo saapi, hiljaa lukko raksahtaapi, uudin vaipuu, aukon sulkee, sammuu lamppunen. End of poem. This recording is in the public domain.